Haloo. Noni. Jep. Kuuluu. Tuutko tässä kohtaa katsomaan, että onko tuolla auto siinä paikassa, että me ei päästä pois? Joo, siinä on auto nyttenkin. Mutta? Se on tuolla hyvin lähellä sitä uloskäyntiä. No kokeillaan, katsotaan miten se onnistuu. Joo. Joo, sieltä portista tuli justiin yksi peukautti tuohon, niin katsotaan, että mihin se meinaa mennä, mutta nyt se peruuttaakin pois. Joo, toi saattaa olla toi Opel niin kuin tehtävissä. Joo. Jep, täältä pitäisi vähän matkaa päästä vielä eteenpäin, niin kuin voin. Mä luulen, että nyt voi ruveta kääntää varovasti. Joo, kääntyy ohi siitä. Hyvin menee. Joo, täältä on tilanne ohi, että saa kääntää ihan hyvin. Ei yltä osu enää mihinkään vasen takanurkka ainakaan. Joo, meni ihan 10 sentin päästä, että hyvin jäi tilaa. No niin. Ei ollut lähelläkään. Hyvä. Sitten. Mä katson tämän Opelin takakulman tästä ensin. Joo. Ei oteta sitä mukaan. Joo, ei ole täältä lähelläkään, jos vaan oikealla on tilanne. On täälläkin. Täältä mahtuu. Joo, tää meni aivan heittämällä. Nyt mä tarviin sitten heittämällä. Kerro vaan. Tomi, mä en kuule no, sua. No ei, kato, mulla oli tässä tilanne päällä. Kato perse, että... Joo. Joo. Joo, totta kai. Joo. Siitähän mulle maksetaan. Jep, hyvin menee. Siitä pääsee mun mielestä kääntyy aivan niin kuin mainiosta. Toivottavasti ei nyt sitten noin korkeudet tuu vastaan. Mylly lähestyy maata täällä, mutta ehkä se menee siitä. Joo, täältä oikea takanurkka mahtuu. Täällä on siis 2 metriä tilaa. Hidastappas siinä, koska nyt on pylly niin lähellä maata, että kokeillappas mennä ihan varovasti. Siellä on 5 senttiä tilaa asfaltin ja persauksen välissä. Noin, nyt nousee hyvin. Hyvä. Ja kissun, näyttäisi ihan hyvältä. Ei osu enää. Joo, hyvin pääsee. Pääsee siitä nyt vasen takakulma lähestyy maata. Ei ehdi osua. Joo, menee ihan hyvin. Jos ei siellä ole mitään oikealla edessä, niin sitten tästä päästiin aivan mainiosti. Kyllä. Mä voin kävellä jonkin matkaa, jos on sellainen tilanne, että haluat ajella jonkun parempaan paikkaan, niin ajella vaan. Tuu kytiin vaan. Jep. Sehän meni näppärästi. Kiitos. Se meni aivan heittämällä. Joo. Joo, ei ollut mitään. Ei ollut mitään, varsinkin kun sait pyllyyn nostettua. Joo. Ilmajousitus on kyllä maailman paras keksintö. Kyllä. Katsotaanko me tässä nyt se, mihin me mennään? Koska tässä on pieni liikenne ja tota... Joo, vaikka. Jos me voidaan tässä kerran olla. Toki meidän tuore vedet tyhjenee. No, tää ei oo ehkä viimeinen mäki tällä. No connection. Mennään johonkin muualle. Joo, sama mulla ei oo. Ei oo tota nettiä tässä. No nyt tää näyttäis kuule, että saadaan reitti. Joo, ajelepa tästä tuohani eteenpäin ja 1,5 kilometrin päästä on liikenneympyrä. Kyllä, niin on. Joo, siitä 3. liittymästä. Eli mennään vasemmalle. Kyllä, no. D5.
tuosta mennään? Toinen liittymä näyttäisi, että menee suunnilleen suoraan, ja sitten toinen kuva näyttäisi, että kääntyy tuonne takaviistoon, että nyt en osaa sanoa, että mitä häviä. Mikä noita navigaattoreita vai? Ennekä siitä. Mutta siis niin kuin sanoitko sä nyt, että tonne. Minne? Tonne näyttää selvä. Kuva. No niin, all right. Haluatko sä pitää liven tänään? No mä sitä tuossa mietin jossain vaiheessa. Arvon niinku sitä, että jaksanko. Mikä sulla on? Mulla se käy. Missäs vaiheessa se olisi? Se voisi olla vaikka tuossa oliko tästä nyt joku parikymmentä kilometriä tuohon seuraavaan? Niin. Mä en tiedä, mä en oo kattonut. Jotain sitä luokkaa se mun mielestä oli. Joo. Täällä on ihan vaunun kuva tossa. Riittääks korkeus? Niin, sitä mä tässä mietin. Katot sä? Mä menen ulos. Joo. Tuutko sä kyytiin vai kävelet? Nytkö me mennään? Odota ihan hetki, niin noniin, mä saan tämän videon tähän toivottavasti pyörimään. Nyt näyttää siltä, että me näytään täällä, mutta nyt mä en... Tuolla on chatti, mä vaihan vielä sinne noin. Kaikki viestit. All right. Sitten saa lähteä. Meillä on 26 katsojaa. Oho. Moi kaikki. Moi. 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 Missäs me ollaan? Me ollaan Ranskan eteläosassa. Ei olla vielä Nitsassa asti, mutta sitä kohti ajetaan. Me ajetaan Cannesin ja Nitsan ohi ja sitten me mennään Italian puolelle. Hei, tsekkasit sä muuten, että mitä kautta nämä äänet menee nyt sitten tonne? No nyt ei ole kato kuin toi puhelin tossa.
mutta on eri asia kuin viimeksi. Käytetään eri puhelinta. Okei. Okay. Joo, toi ei ole tänne. Joo, yhteydessä. Eli ottaako se ne tästä vai tuolta puhelimesta? Puhelimesta. Ai se ottaa tuolta puhelimesta. No niin. Kuuluuko meidän äänet sinne taakse? Kuuluu täältä kysymys. Sinne taakse. No, niin. Niin. Niin kuuluu täältä kysymys. On kohtuullisen tiukka paikka. Tarkka paikka tämä kyllä. Joo. Joo. Mennäänpäs tästä tarkasti ottamatta liikennemerkkejä mukaan tai mitään muutakaan. Selvittiin. Joo. Nyt tulee tämmönen hiljainen hetki, kun joutuu keskittyä. Niin, Tomin pitää keskittyä ja mun pitää jännittää. No niin, aivan hyvinhän täältä ehkä liitytään tuolle isommalle tielle. Me ei Tomi puhuttu nyt yhtään siitä, että kauanko tätä liveä kestää, mutta olisiko semmoinen tunteroinen? Sitä luokkaa joo. Mennään nyt Italiaan asti ainakin livenä. Joo, live. Ainakin Italiaan asti livenä. Joo. Joo, me ollaan tosiaan täällä Ranskassa kohti Nizzaa ajellaan ja Italiaan asti mennään livenä. Ja mä vaan rupeen lukemaan näitä viestejä, mitä tänne on kirjoitettu. Eiks je? Joo. Niin. Niin nyt se kauppa on sitten purettu, saatiin rahat takaisin, mutta meillä ei ole vesipumppua. Et nyt pitäisi sitten pumppukauppaan lähteä, että saadaan vedet sille, ettei niitä tarvitse kantaa sieltä järvestä. Tämmöinen. Täällä on ihan kohtuullisen hienot nämä maisemat tämmöisessä, ei nyt ihan laaksossa ajella, me ollaan jossain tämmöisen mäennyppylän rinteellä, kiivetään mäkeä ylös, välillä näkyy lumihuippuisia vuoria ja jotain. Eikö toimi vaihtaa? Jotain vikaa tässä. No niin, vaihteisto-ongelma sitten tässä. Pysähdytäis me johonkin. Ei tää herjaa mistään. Tää ei kuule. Tosiaan vaunun kanssa ei saa mennä Monakoon ollenkaan. Me sitä mietittiin, vähän puhuttiin siitä, että onko tämmönen, etsitäänkö joku leirintäalue ja käydään siellä kääntymässä. Tomi oli sitä mieltä, että ei. Ja mulle se on ihan jees. Aika kapoinen tunneli, tai siis tämmönen niin pitkä ja pimeä tunneli. Saisi ajaa 90, mutta tässä mennään sellaista noin 70 näköjään. Kohta kun tullaan tuohon Italian puolelle, niin nopeusrajoituksetkin muuttuu. Tässä Ranskassa on silleen, että taajamassa saa ajaa niin taajamanopeuksia. Sitten maantiellä 80 ja moottoritiellä 90. Sitten kun mennään Italiaan, niin sit se muuttuu niin, että maantiellä oli 70 ja moottoritiellä 80. Sitten hidastuu matkanteko vähän sen siitä. Kyllä sen on huomannut tässä
ajaessa, että silloin kun on toi 90 nopeusrajoitus nyt ollut Ranskassa ja tiet on hyvässä kunnossa, niin kyllä tämä matka etenee ihan eri tavalla kuin sitten alemmalla nopeudella. Kyllä niitä kilsoja vaan niin kuin kertyy Ranskan motoreilla aika nopsaa. Joo, täällä on paikotellen ollut sellaisia kohtia, missä on eri nopeudet eri kaistoille ja sitten saattaa olla silleen, että on niin kuin ilmoitettu miniminopeudet. Että oikeanpuoleisella kaistalla ei ole miniminopeutta, mutta keskimmäisellä ja vasemmanpuoleisella on miniminopeudet. Ne on monesti, saattaa olla niin kuin ylämäkin kohdissa. Joo. Sitten jos hissuttelee, niin sitten pysytään oikealle. Aika monesti on merkit siitä, että tuollaisilla rekoilla ei saa ajaa muuta kuin oikeita kaistaa. Niin kuin nyt ollaan siinä tilanteessa, että tässä ei saa ajaa kuin oikeita kaistaa. Selvä. Rekat. Mm. Me ei olla rekka. Niin. Käytännön syistä niin aika monesti mekin sitä noudatetaan, koska silloin ne keskimmäisen ja vasemman kaistan nopeudet voi olla vaikka jotain 120, jos meillä on 80-90, niin sitten me ei mennä sinne säätään siihen väliin, jos siinä on sitä muuta liikennettä. Ja tässä nyt esimerkiksi ajetaan semmoisella tiellä, missä 3,5-tonniset saa ajaa vaan 70. Me ollaan noussut tässä pikkuhiljaa yli puolen kilsan korkeuteen ja nyt me ruvetaan laskettelemaan täältä alas. Ja nyt mä toivon, että ne vaihteet toimii. Rupesiko ne pelittää? Joo. Joo, vaihteet palas kuntoon. Susanna sanoi, että ainakin teillä nyt matka jatkuu, että ilmeisesti ei isompia ongelmia auton vaihteistossa. No toivottavasti ei ole isompia ongelmia. Tuossa äsken tomppasi sitä renkkas ja nyt se taas toimii. Juhani sanoi, että tämä on kerrassa mukavaa viihdettä sunnuntai-iltapäivänä. No ei kai siinä. Kiva, jos on mukavaa. Tämä on meistäkin ihan mukavaa. Matka taittuu yllättävän nopeasti tässä. Että en nyt näe sitä, että paljonko Italian rajalle matkaa, mutta isoista matkasta ei ole kyse. Se saattaa olla itse asiassa toi 6,5 kilometriä, mikä kartassa navigaattorissa on. Niin. Siinä saattaa olla joku tietulta tai joku juttu. Ei, kun me tullaan nyt Italiaan. Nonni, me tultiin nyt Italiaan. Hello Italia. Täällä ollaan. No niin. Ei oo. Juhani kysyi, onko teillä kameraa, joka kuvaa liveä, jonka Tomppa saa editoitua matkavideoihin? Ei. Jep, siinä oli lyhyt ja ytimekäs vastaus. Vielä. Ei ole vielä sellaista. Joo, tässä Anne kysyi, että onko se raja tunnelissa? Oli. Se oli kahden tunnelin välissä. Oli se kyltti. Joo. Raja oli tunnelissa. Selvä. Sen näki tuosta napista. Joo. Jep. Raja oli tunnelissa ja kyltti oli kahden tunnelin välissä. Ja ei nämä maisemat tästä nyt huonontunut ole sen jälkeen, kun tultiin Italian puolelle. En ole ajanut Italiassa enää autoa. Selvä. Nyt oot. Tästä menee nyt se tie sitten se mutkatietä alas. Mitä sä tarkoitat? Mä en ymmärtänyt. Tästä menee nyt. Mikä tie? Se serpentiinitie meni tosta. Okei. Okay. Just, eli tää kierrättää nyt meidät sieltä niin kun kauempaa ja sit ajetaan takaisin.
se on suunnilleen näillä kohtaa se leiritalue tuossa. Kato, näetkö mä sitten täällä? Näen. Se on tossa. Noniin. Joo. Se oli vähän niinku vitsi, että näetkö mä sen tätä, mutta niin, se olikin lähempänä kuin arvasin. Onko sulla semmoinen olo, että ihan jees mennä leiriytyy vai sitten se haluaa ajaa? Ihan jees on mennä leiriytyy. Täällä noustaa portti niin ajoissa. Mm. Ja se toinen pikku on sen tukkovalle loodi. Tämä on tämmöisen idyllisen pikkukaupungin paikka. Aika syvä. Joo. Nyt on semmoinen olo, että ihan kiva olla Italiassa. Niin on. Mä oon samaa mieltä. Kato, Lidlin kyltti. Joo. Kiitos kun sanoit. Mä en tajunnut ollenkaan. Okei. Okay. Et sä nähnyt niitä vai et sä huomannut suojatietoja? En. Kumpaakaan. Joo. Ne jäi tosi... Siis tossa oli tuolla pensaikko silleen, että ne jäi kyllä tosi hyvin sen taakse. Joo. Sitten mä seurasin tota, miten toi menee toi tie, kun siinä oli noin... Siinä oli jännästi viimutus. Niin. Siis tänne. No, no niin, tää, joo, niin, tää näyttäisi, mutta minneköhän tämä nyt johtaa sen? Sitähän me ei tiedä. Katonks mä tän? Mun mielestä ei tarvi. Joo, jos sä näet, että sieltä ei tukkeen. Ai niin, sä tarkoitit sitä? Niin, jalan. Joo. Joo, siitä mulla oli hahmo. Joo. Sitten 100 metrin päästä vasemmalle. Onko tämä nyt tulossa vai menossa vai menossa? Mm.
Mahtuu. Mahtuu tää. Meksa. Tuolta mies on vastaan meille. Ciao. Buongiorno. Lei parla italiano? No. Vuoi parcheggiare una notte? Una notte. Reception and registration. I documenti da tutte e due. Molemmat passit. Jep, näin. Mikä ääni toi oli? Outo. Jarro. Joo. No niin. No moi kuura. Tämä Mario by the bike on herra, jonka kanssa voidaan keskustella sitten paikasta, että minne mennään. Kun mä sanoin, että meillä on tosi iso vaunu. Marion kanssa voitte keskustella sitä. No niin, selvä. 20 ja yksi yö maksettu. Joo. Ja tää pitää laittaa ikkunaan. Joo. No niin. Mutta koska Mario ei yskinyt yhtään, kun me tähän tultiin, niin Mariolla on varmaan meillä joku paikka. Joo. Oliko pohjapalkkitilanne? Sitä sä katsoit? Perä ylitystilanne ja nyt ei ollut pohjapalkkitilanne. Joo. On. Siinä. Grazie. Tuossa on sähkö. Joo. Ketetäänkö kiinni? Jätetään vain, jos me saadaan jättää. No niin, se on siinä. Onkin. Okay.